Käänny vale. Mene vaan. Mene joko vai. Hyvä Muha. Hyvä Muha. Eteenpäin! Hyvä Mike. Näkää Pop! No niin, tsemppiä pojat! Näkää Pop! Mene vaan. Hyvä Mike. Heti Muha mukana. Ja se ulos vai? Pois vai Janne. Tieto. Mä Muha eteenpäin. Älä olla siellä roikkuu. Ylhäältä kiinni Muha, ylhäältä kiinni. Auttakaa! Janne, hyvä Janne, oma mies, Janne oma mies! Hyvä Jale, taistelee, hyvä! Janne oma mies, jokaisen oma mies on. Hyvä Vale! Hyvä Vale! Oma mies jokaisen, oma mies! Hyvä Muha! Muha! Vale, hyvä Vale, Muha mukana! Din! Kom on! Hyvä suunta Muha palloon! Aleksi! Ihan hyvältä näyttää. Muha pallo kiinni, hyvä! Se on suussa, syöttä! Päätä! Anna olla vai, se on kiinni. Janne katsomaan. Hyvä.
niin se on Temmu Muhan. Vamos! Taistele! Sieltä! Muhan mukana! Hyvä Muha! Hyvä Veko! Tässä aamu! Mikko tulee! Hyvä Leinin pressa! Merkko on jäänyt. Hyvä. Hyvä kulma! Muha! Hyvä Jesse! Hyvä Muha! Edes! Sieltä maalivahti! Jesse Puuden, Juna Pare Puuden liikku! Ja jälleen! Muha mukana! Vale, Vale! Hyvä Veko! Hyvä, mukana Muha vielä! Laita katsomaan Muhan liikkeelle. Eteenpäin, joo se on hyvä. Kova vaan. Tuumari! Hyvä Janne! Hyvä Janne! Jäpä peliä! Hyvä PK! Hyvä Janne! Vale! Sen hyvä! Näin on! Hyvä mies! Eikä väsyttää kentällä! Hyvä Muha! Jämpä täällä! Yhteistyö pojat!
se päälle, BK, liikkuu. Mua liikkuu koko ajan, liikkuu. Janne syötä vai? Ajoissa syötö. Hyvä BK! Ja kovaa syötö! Siellä on kaksi. Kirjanmaalla ei ole. Se sattuu kovaa päällä. Joo, miksei. Ei voi mennä sen väle. Nämä molemmat voi mennä. Ei sulla tarvitse. Se pitää vain mennä, niin se pitää tietää. Hän voi tulla yksin. Tämä on ottanut. Jos ne joutuu, niin sama. Mä ilmoitan, että äidin voi ottaa. Thank you.